tietää, mitä tapahtuu minun eri ympäristössäni, minun päänäkymässä. No eikä ole, kun tuu tolleen kyseleen. Anteeksi. Sulla mitään oikeutta tietää, missä tää kone on. Tää on, tää on kaupungin aluetta. Ei tää, ei tää sun piha on, missä tää kone on. Siis voi tavatonta. Luvathan tarvitaan kaikkiin töissä sanon, että missä, mikä työmaa tässä on menneillä. Luvathan pitää olla aina työmaalla näytettävissä ja esillä. Niin, mutta ei tää tässä missään työmaalla. Tää on parkissa. Parkissa? Ne. Tää oli tekemässä asfaltin pohjia tuolla, kaupungin alueella. Anteeksi, et sanon nyt ihan selvästi. Asfaltin pohjia, kaupungin alueella, kaupungin teillä. Niin, eli siis missä on se tie, missä sä teet nyt tällä hetkellä työtä ja olet tullut siihen vastaan? Tuolla perällä. Missä perällä? Tuolla noin, kun menee tien päähän. Me katteleen sinne. Katko tätä tietä, joka tässä näin menee? Tää voi Helsingin katuu. Ei, kun tuolla perällä. En. Kuule, sano nyt ihan vaan mulle se työmaa, mikä on se, mihin tää liittyy tää sun koneitten pito tässä. Enkä sano. Siis tavaton. Tää on kaupungin aluetta. Siitä, eli minä haluan tietää, mikä tää ja kuinka kauan tää jatkuu, että meidän olohuoneen läpi tuonne. Aivan niin, että tuota näkyy tämän sinun laitteisiin, että kuinka kauan se kestää. Se työmaa, mikä tässä on menneet. Sun olohuoneesta näkyy kaupungin aluetta ja kyllä tässä mä saan tulla vaikka omalla autolla ajelleen tähän tielle niin paljon kuin haluan. Siis tähän pysähtyy. Mä tässähän pysähtyy jo niin tuota kirjastoautokia. Voi tää nyt mikään... Ei, miksi tässä kirjastoauto? Tuokin on luvattomasti tohon laitettu. Siinä ei ole sellaista. Mikä on luvattomasti laitettu? Siis onks mä ton autotallin tohon laittanut vai? Sä et ole, tämä näkyy meidän olohuoneeseen, mä olen ottanut siitä kuvan. Joo. Niin, eli siis, ja tässä on menneillään asia, jota ei ole ratkaistu. Ole hyvä ja anna mulle selvä tieto, missä se on se työmaa ja oletko kuka ties tulossa tähän vielä tänäänkin pysäköimään tätä laitettasi, työkonettasi. Ei kai tässä pysäköintikieltoa. Minä en kysynyt sulta, onko pysäköintikieltoa. No niin, miksen mä sit pysäköis tätä tänne? Katotaan nyt tänne ympärille. Mä oon täällä helvetin kaupungin puskassa. Minä kysyn sinulta nyt ihan vaan, että mikä se on se mene sinne työmaan viereen. Mitä ihmettä tuon ahtaaseen meidän kiinteistöön? Ai tää on ahdas. Tämä on ahdas. En minä nyt ymmärrä yhtään tätä. Siis no niin, naurankin. Sähän oot ihan sekasi. Mä kysyn ihan selvää sinulta. Tarkalleen missä työmaa on? Onko sulle annettu ohje pysäköidä näin meidän näkymäänsä? Teidän näkymää? Mun työmaa voi olla täällä missä vaan, niin kyllä tää kone saa olla tässä. Minä itse! Sinä itse? No niin, sehän selittää. No niin, selittää. Sinä itse. Älä niin. Älä tavalla sä kuvaat vielä minua sinä. Mikä on oikeus? Sinulla on minua kuvattu. No totta kai mä kuvaan. Sähän oot sekasin kuin seinä kello. Ties vaikka teet kohta jotain tyhmää. Näkyy läpi huoneiden tämä laite. Ilmeisesti tuolta jostain. Ota selvää. Ja tämä oli ongelma. Mä olen rakentanut viime yönä autotallin heidän näkymän alle.
tällä koneella rakentanut autotalli heidän näkymäänsä. Ja kiinteistön omistajana sulla on oikeus. No eikä ole. Hei, mä asun Pirkkalassa. Onko mulla oikeus tietää, miksi toi auto on tuolla parkissa?